Eli SafetyGate Rapexista muutama dia nyt seuraavaksi. Kyse on Euroopan komission tietojenvälitysjärjestelmästä, joka koskee vakavaa vaaraa aiheuttavia tuotteita. Järjestelmässä on myös vähäisempää kuin vakavaa vaaraa aiheuttavista tuotteista ilmoitettuja tietoja, mutta pääsääntöisesti tämä on vakavaa vaaraa aiheuttavia tuotteita koskeva järjestelmä. Se on perustettu vuonna 2003, eli kohta 20 vuotta ollut toiminnassa. Siihen kuuluu Euroopan komissio ja jäsenvaltiot, sekä siis EU-jäsenvaltiot sekä Islanti, Norja ja Liechtenstein. Perustuu tuoteturvallisuusdirektiivin artiklaan 12, jossa kerrotaan, että jäsenvaltion kun löytää tai tekee toimia vaarallisia tuotteita koskevia toimia, niin täytyy ilmoittaa nämä toimet Euroopan komissiolle. Järjestelmässä on pääsääntöisesti kuluttajatuotteita, mutta myös sellaisia ammattilaistuotteita, joita voidaan olettaa kuluttajien käytössä olevan. Vuosittain järjestelmään tulee noin 2000 ilmoitusta ja noin 4000 reaktiota. Erona näissä on se, että ilmoitus on sellainen, missä jäsenvaltio kertoo vaarallisesta tuotteesta komissiolle ja muille jäsenvaltioille, ja reaktio on taas sitten sellainen, jonka muut jäsenvaltiot voivat tehdä tämän ilmoituksessa kerrottujen tietojen perusteella, eli tavallaan vastata siihen tehtyyn ilmoitukseen. Tässä taustalla pikkasen näkyy kuvitusmateriaali, että minkälaisia tuotteita siellä esiintyy. Kuten äsken sanoin, niin tuoteturvallisuusdirektiivin artikla 12 on tämän perusta, ja tämän GPS eli tuoteturvallisuusdirektiivin artikla 12 koskee vakavaa vaaraa aiheuttavia tuotteita. Ja sen mukaan, että jos jäsenvaltio määrää toimia tai toiminnanharjoittaja on tehnyt vapaaehtoisia toimia, niin ne ilmoitetaan tänne järjestelmään. Ja tämä on semmoinen viranomaisen lakisäänteinen velvoite, että tässä ei ole viranomaisella harkinnan varaa, eli jos ilmoituskriteerit täyttyy, niin ilmoitus tulee tehdä. Sitten jos on kyse vähän vähäisemmästä vaarasta kuin vakavasta, niin sitten tehdään tämmöinen artiklan 11 mukainen ilmoitus. Tai jos on oletettavaa, että tämä vaara ei ulotu toisen jäsenvaltion alueelle, mutta halutaan kuitenkin kertoa toisille jäsenvaltioille, että tämmöinen tuote on löydetty, tai jos on kyse esimerkiksi ihan uudenlaista tuotteesta tai uudenlaisesta vaarasta. Täällä järjestelmässä tämän GPS:n lisäksi löytyy ilmoituksia, jotka on tehty niin sanotun NLF-asetuksen perusteella. Siinä artikla 12 koskee myös vakavaa vaaraa ja artikla 23 sitten vähän vähäisempää vaaraa. Mutta nämä on tässä ihan vain taustatiedoksi. Mä tuossa myöhemmin kerron, että mistä näistä ilmoituksista sitten erottaa, että minkälaisesta tuotteesta ja minkälaisesta vaarasta on kyse. Komissio julkaisee joka vuosi vuosiraportin, johon on koottu tietoa siitä, että minkälaisia ilmoituksia on niin kuin aikaisempana edeltävänä vuonna tässä järjestelmässä julkaistu. Tämän kuvan nappasin viime vuoden vuosiraportista. Tässä on mun mielestä hyvin kuvaavasti on esitetty 5 ilmoitetunta tuoteryhmää ja 5 ilmoitetunta riskiä. Eli suurimpana ryhmänä nousi vuonna 2019 lelut. Johtuu ihan siitä, että niitä valvotaan paljon, koska kyse on lasten tuotteesta. Ja sen on oltava sitten hyvin kunnossa. Toisena tulee moottoriajoneuvot, joka johtuu olettammin siitä, että Euroopassa on paljon autoteollisuutta ja sitä valvotaan. Heillä on myös paljon omaa valvontaa. Ja sitten tulee vaatteet, tekstiilit ja tämmöiset asusteet, johon kuuluu myös korut. Tähän kategoriaan kuuluu myös pienten lasten vaatteet, ja niitäkin, koska valvotaan paljon, kun on lasten vaatteista kyse, niin sen takia ne nousee täällä tuoteryhmänä ylemmäs. Sitten on sähkölaitteita ja varusteita, ja kosmetiikkaa löytyy myös. Sitten jos katsotaan tätä riskien listaa, niin suurimpana on tämä vamma, eikä injuries-riski täällä, mikä oikeastaan linkittyy aika lailla tuohon leluihin, koska niissä esimerkiksi, jos tulee vaikkapa haavoja. Toinen on myös moottoriajoneuvoissa, missä sitten hyvin usein on, jos on turvallisuuspuute, niin siitä saattaa aiheutua kolari, mikä sitten johtaa taas tämmöiseen riskiin kuin injuries. Samoin saattaa tulla myös nyt sekaisin sanassa, siis tähän kemikaaliriskiin, joka liittyy myös leluihin ja ennen kaikkea niin kuin kosmetiikkaan. Ja leluissa hyvin korkealle nousee
ftalaatit, joka on tämmöinen muovin osa-aines, joka on hormonihäiritsijä. Sitä valvotaan paljon ja sen takia niitä ilmoituksia löytyy tästä järjestelmästä runsaasti. Ja samoin totta kai kosmetiikassa on tuo kemikaaliriski sitten edustettuna. Keskimmäinen riskilistassa on tukehtumisriski, mikä tässä leluissa ennen kaikkea liittyy siihen, että jos lelusta irtoaa pieni osa, niin se voi aiheuttaa lapselle tukehtumisvaaraa, ja tämä on sellainen, mitä paljon myös valvotaan. Sähköisku puolestaan totta kai liittyy sitten sähkölaitteisiin. Hyvin harvakselta on kyllä myös leluihin, jos on sähkölelu kyseessä, saattaa olla sellainen kyseessä. Tulipalon vaara liittyy sitten ajoneuvoihin usein. Sitten muutama sana siitä, että miten tätä SafetyGate RAPEX-työtä Suomessa hoidetaan. Ja tähän keräsin vähän tällaista taustatietoa. Tässä RAPEX-työssä on tehty tämmöinen RAPEX-opas, joka määrittelee, jossa sanotaan, että jokaisen jäsenvaltion pitää määritellä alueeltaan yhteyspiste, joka voi olla viranomainen tai joku uusi viranomainen tai tämän toimipiste perustettu viranomaisen yhteyteen. Ja Suomen kansallisessa RAPEX-lainsäädännössä eli RAPEX-laissa on määritelty, että TUKES on Suomen kansallinen yhteyspiste. Mä toivon, että ehkä mun kursori näkyy, jos mä tässä liikutaan, niin näkyy tämä, tässä on tämä NCP, tarkoittaa National Contact Point. Suomen tämmöisen niin sanottuun MATIVA-verkostoon, eli markkinavalvontaviranomaisten verkostoon, jotka kuuluu tähän RAPEX-työhön, niin kuuluu iso joukko viranomaisia. Meillä on Ruokavirasto Fimea, joka on lääkealan virasto, ja sitten on Traficomista, eli liikeala, ja Valvira tulee, STM:n työsuojelu, poliisihallinto, asehallintopuolelta, Tulli, STUK eli Säteilyturvakeskus ja SYKE eli Suomen ympäristökeskus. Ja TUKES on tässä sitten heidän suuntaansa yhteyspisteenä heidän ja komission välissä. Ja kun ilmoitus tehdään tänne SafetyGate RAPEX-järjestelmään, niin se menee niin, että tämmöinen MATIVA-viranomainen, joka on nyt tässä lueteltu ylhäällä, syöttää tämän ilmoituksen tänne SafetyGate RAPEX-järjestelmään, jota kautta se tulee tänne TUKESin, eli meille yhteyspisteelle katsottavaksi. Täällä me katsomme, että ilmoituksessa on kaikki tarpeelliset tiedot, siinä on tarpeelliset liitteet ja sitten siinä on asianmukainen riskinarvio. Että se riskinarvio, mikä siihen tuotteeseen liittyy, niin vastaa sitä luokitusta, mikä ilmoitukselle on laitettu. Sitten kun se on kunnossa, niin sitten TUKES lähettää sen ilmoituksen tuonne Euroopan komissiolle, joka sen katsoo ja sitten lopulta hyväksyy, jos kaikki on kunnossa. Samoin sitten Euroopan komissio kerää kaikki viikon aikana julkaistut ilmoitukset yhteen, tekee niin sanotun viikkoyhteenvedon ja lähettää sen sitten julkaisen netissä ja sitten tulee myös meitä tänne yhteyspisteelle. Ja sitten me täällä TUKESissa yhteyspisteenä katsomme sen viikkoyhteenvedon läpi ja jaamme ne ilmoitukset toimivallan perusteella taas sitten näille viranomaisille, jotka näkyvät tässä yläreunassa. Tässä laitoin tähän TUKESin nimen viereen tämmöisen kirjeen kuvan, koska se kuvastaa hyvin paljon tätä TUKESin yhteyspisteen roolia, eli me olemme eräänlainen postitoimisto tässä niin kuin markkinavalvontaviranomaisten ja komission välissä. SafetyGateissa on kaksi osaa oikeastaan. On tämmöinen niin kuin viranomaisjärjestelmä, joka on vain viranomaisten käyttöön, mutta sitten sieltä julkaistaan tietoja SafetyGate-sivustolle, jonka linkin tai tämä osoite näkyy tässä alla. Tämä SafetyGate-sivusto taas on avoin kaikille ja siellä on runsaasti tietoa vaaralliseksi todetusta tuotteesta ja sen vuoksi se on erittäin hyvä tietopankki esimerkiksi yritysten sisäänostajille tai jos mietitään jotakin tuotehankintaa, yrityksen valikoima tai ihan vaikka vain kuluttaja-asiakkaalle, joka pohtii, että minkälaisen synttärilahjan voisi hankkia ja jos on jonkinlaista riskiä siinä tuoteryhmässä löydetty. Tässä on sen järjestelmän etusivu, se näyttää tällaiselta. Siinä yläreunassa näkyy uusimmat ilmoitukset, tässä on tämä rannekoru, tämä musta esine tässä ylälaidassa. Sitä pystyy kelaamaan edestakaisin tuota karusellia. Oranssista laatikosta tuosta alareunasta pystyy valitsemaan kielen, millä kielellä nämä ilmoitukset haluaa nähdä. Ne löytyvät kaikilla kansallisilla kielillä, mutta kääntäjät kääntävät siis ne vain niin kuin pääkielille, mutta kaikki pienet kansalliset kielet, niin kuin vaikkapa suomi, niin käännetään sitten koneellisesti. Eli saattaa tulla vähän
erikoisia käännöksiä välillä. Sen vuoksi kehotan käyttämään jotakin pääkielistä, esimerkiksi vaikka englantia, kun näitä ilmoituksia selaa, koska sitten se on ainakin tarkistettu kunnolla se käännös. Ja tästä jos klikkaa tätä tuotteen kuvaa, niin sitten tämä ilmoitus aukeaa suurempana ja tässä näkyy nyt sitten mitä tietoja viranomaisten ilmoittamista ilmoituksista julkaistaan täällä SafetyGate-nettisivustolla. Täällä ylhäällä näkyy alert number eli ilmoitusnumero, jonka alussa lukee A12. Se liittyy siihen aikaisemmassa diassani kertomaani tähän tuoteturvallisuusdirektiivin artiklaan 12. Eli se tarkoittaa, että tämä on tuoteturvallisuusdirektiivin alainen ilmoitus, ja koska se on A12, niin se tarkoittaa, että tässä tuotteessa on vakava vaara. Jos se olisi A12, niin sitten se olisi vähäisempi vaara. Sitten tuossa oikealla näkyy kategoria. Tämä on siis korujen kategoriassa oleva. Kyseessä on rannekoru, näkyy tuossa vasemmalla nimenä. Tuotemerkki ja nimi ovat tuntemattomat tässä, mutta jos ne ovat olleet tiedossa, niin nekin täällä sitten julkaistaan. Sitten on tarkemmin, jos on tuotteella numero, eränumero, niin se laitetaan tänne. Ja sitten tulee tämä, mikä on oleellista, on se, että mikä riski tuotteesta löytyy. Tässä on kemiallinen riski, koska tuotteesta on löytynyt huomattava määrä lyijyä. Lisäksi on löytynyt jonkin verran kadmiumia ja sitten kerrotaan, että minkä vastaista se on. Tässä tapauksessa on REACH-sääntelyn vastainen tämä ylitys ollut sitten. Ja tämän riskitekstin alla kerrotaan, että mihin toimiin talouden toimija on ryhtynyt. Jos tässä tapauksessa olisi viranomainen määrännyt toimia, niin tässä kerrottaisiin, että mihin toimiin viranomainen on määrännyt talouden toimijan ryhtymään. Mutta tässä tapauksessa talouden toimija on itse ryhtynyt toimiin, eli on poistanut tuotteen markkinoilta. Loppuun sitä alla löytyy tuo tuotteen kuvaus ja pakkauksen kuvaus, jos sellainen löytyy, viivakoodi ja tieto siitä myös, että onko kyseessä tuoteväärennös. Näitä toisinaan näkee näitä tuoteväärennöksiä, mutta ne ovat vielä vähemmistössä. Sitten jos löytyy eränumeroa ja tuotteen alkuperämaata on tiedossa, ne julkaistaan täällä ja sitten lopuksi kerrotaan, että mikä jäsenmaa on tehnyt tämän ilmoituksen. Ja sitten alla on tuotteen kuvat. Mainitsin aikaisemmin tuossa viikkoyhteenvedon, jonka komissio julkaisee, eli siis se on yhteenveto niistä ilmoituksista, jotka komissio on viikon nyt. Ja sanotaan, että tämän viikkoyhteenvedon voi tilata itselleen sähköpostiin ja sen voi myös personoida niin kuin omiin toiveisiin mukautuvaksi. Se löytyy tuolta samalta nettisivustolta, mistä löytyy tämä julkinen sivustokin. Eli tästä julkisen sivuston vasemmasta alalaidasta löytyy subscribe-linkki, jota klikkaamalla pääsee tilaamaan siis koko tämän viikkoyhteenvedon sellaisenaan. Pääsee tämmöiselle tilaussivustolle, johon sähköpostin lisäämällä ja kielen valitsemalla saa tilattua sitten. Ja näitä voi tilata vaikka useammallekin henkilölle, että nämä mitenkään silleen toisiaan pois sulkevia. Ja sitten kun tämä on lähtenyt tämä tilaus, niin joka viikko perjantaina ilmestyy sitten sähköpostiin tämä viikkoyhteenveto, joka näkyy myös meille viranomaisille. Toinen vaihtoehto on sitten muokata sitä viikkoyhteenvetoa, jos on kiinnostunut esimerkiksi vaikka tietystä vain yhdestä tuoteryhmästä tai muutamasta tuoteryhmästä, niin se voi tehdä personalize-vaihtoehdolla. Klikkaamalla siitä pääsee sitten tämmöiselle tuunaussivustolle, jossa pääsee vaikkapa valitsemaan, että mihin tuotekategoriaan kuuluvista ilmoituksista on kiinnostunut. Sieltä löytyy esimerkiksi kemialliset tuotteet, vaatteita, leluja. Tämä on pitkä lista. Tätä scrollaamalla löytyy sitten. Voi tätä pätä useammankin, jos on kiinnostunut monesta. Sitten voi valita vaikkapa, että minkälaisista riskeistä on kiinnostunut. Tuolta klikkaamalla taas löytyy erilaisia riskejä, että jos on kiinnostunut vaikka tukehtumisvaaraa aiheuttavista tuotteista, niin klikkaa tuolta chokea sitten. Ja sitten mennäänpä takaisinpäin pikkasen. Lopulta voi hakea myös niin kuin vapaalla sanalla, että jos hakee vaikkapa tulitikkuihin liittyviä ilmoituksia, niin kirjoittaa tähän sitten sen sanahaun, mutta sen pitää sitten vastata sitä tekstiä, mikä lukee niissä ilmoituksissa. Eli tämä hakee siis ilmoituksissa julkaistusta tiedossa olevista teksteistä niitä yhtäläisyyksiä ja sillä perusteella poimii näitä ilmoituksia sitten. Näitä voi tilata monia päällekkäin. Voi tilata vaikka yhden leluista, yhden rakennustuotteista, sitten voi tilata vaikkapa niistä tulitikuista yhden. Nämä ei ole millään tavalla toisiaan poissulkevia, että voi vähän tuunailla ja kokeilla vähän erilaisia yhdistelmiä. Ja nämä myös tulee sitten kerran viikossa, eli perjantaisin.
kun ne sitten pätkähtävät muutenkin postiin. Sitten, kun tänne sivustolle ja tänne järjestelmään tulee vuosittain se 2000 ylikin ilmoitusta, niin tänne on kertynyt 20 vuoden aikana mittava määrä tietoa tuotteista, ja sitä voi käyttää apuna, sitä tietomäärää apuna esimerkiksi sisään ostamisessa. Tältä sivustolta löytyy tältä samalta etusivulta tämmöinen hakutoiminto täältä alta, jonka avulla pääsee hakemaan tämän järjestelmän tiedoista tarvitsemiaan tietoja. Mä olen tähän nyt muutaman erilaisen valinnan laittanut esimerkiksi. Olen valinnut 3 viimeisintä vuotta. Tästä kun klikkaan, niin tulee sellainen alasvetovalikko, mistä löytyy kaikki vuodet ja sieltä voi täpätä vaikka useamman. Voi hakea vapaalla sanahaulla tai tietyllä tuoteryhmällä. Eli kaikki ne tuoteryhmät, mitkä kuuluu tänne SafetyGate Rapexiin, niin ne täältä löytyvät. Mutta SafetyGate Rapexiin eivät kuulu esimerkiksi lääkkeet tai rehut tai elintarvikkeet, vaan niille on omat ilmoitusjärjestelmänsä, ja niitä täältä ei löydy. Sitten voi hakea vaikkapa tuotteen nimellä, ja minkä jäsenvaltion lähettämä ilmoitus on kyseessä, riskin tyypillä, eli tässä nyt laitoin, että loukkaantumisriskiä aiheuttavia, ja sitten voi valita myös, onko vakavaa riskiä, vähäisempää riskiä aiheuttavia tuotteita. Ja sitten voi laittaa, Searchilla pystyy laittamaan käyntiin tuon haun tuosta, ja sitten tulee lista ilmoituksia alle. Jos haluaa tarkemmin hakea kuin vuoden perusteella, eli jos tarvitsisi hakea vaikkapa ensimmäisen kvartaalin 2019 ilmoitukset, niin voi käydä täppäämässä tätä ihan alhaalta. Täällä lukee Weekly Report. Voi käydä valitsemassa vain tietyt niin kuin viikkoraportit. Valitsee siltä aikaväliltä nämä tietyt viikot ja sitten laittaa sitten Search tuosta. Tämä on siitä myös loistava, että tässä on Exclude-toiminto, mikä tarkoittaa sitä, että voi valita vaikkapa juuri tämän vapaa-ajan ja urheilun varusteet, tuoteryhmän, mutta klikata tuosta Exclude, jolloin tämä haku jättää ne pois siitä. Eli voi niin kuin sortata jonkun tietyn ryhmän vaikkapa pois siitä hakutuloksesta. Mutta näillä hakukriteereillä, mitkä minä tähän nyt olen niin kuin esimerkiksi syöttänyt, niin tulee lista erilaisia harrastus- ja urheiluvälineitä. Tässä näkyy nyt vaikka karabiinihakoja. Ja niitä voi klikata tuosta sitten oranssista silmästä, saa sen ilmoituksen suuremmaksi, jolloin se aukeaa sitten näin. Tässä näkyvät ne samat tiedot, mitkä tuossa aikaisemmin, kun näytin ilmoitusta, niin tarkemmin. Sitten vielä, täällä on viimeisenä, mikä haluaisin näyttää vielä, täällä on tämmöinen tilastotietoa oleva tämmöinen viimeinen täppä, josta pääsee klikkaamaan sitten ja näkee vähän, että minkälaista tilastoa näistä ilmoituksista voi tehdä. Mä olen tähän klikkailin valmiiksi, otin vuoden 2019 ja sitten tuoteryhmäksi kosmetiikka, niin sain tämmöistä tietoa täältä järjestelmästä ulos. Nämä on kaikki ihan julkista, näitä voi totta kai käydä itse katselemassa ja selailemassa. Tässä näkyy, että alkuperämaan perusteella piirretään nyt graafia tässä, että pylväsgraafi, että mistä valtioista nämä tuotteet on tullut, mitkä tähän kuuluu, eli vuoden 2019 kosmetiikka-ilmoituksiin. Ja nämä se piti sanoa vielä, että viikkoyhteenvedot pystyy tilaamaan RSS-feedinä. Eli sieltä tulee vaan sitten aina ilmoitus, kun on tullut uusi viikkojen yhteenveto, ja sitä pystyy sitten pääsee sitä kautta selaamaan myös sieltä. Kiitoksia. Tässä oli lyhyesti SafetyGate Rapexista. Olisiko teillä kysymyksiä?